No joo, nyt alkaa jo neljäs kausi hyvältä näyttää sen puoleen kaikki, että ollaan hyvässä mallissa. Ja nyt odotellaan näitä viimeisen päivän testejä ja ollaan täällä Australiassa. Ja tietysti pitkälti tämä, minkä takia Markku EDS:lle jäätiin, niin johtui siitä, että fiilis mikä on tiimissä älyttömän hyvä. Siinä on hyvä henkilökunta, hyvää porukkaa. Siinä oli helppo jäädä. Pyörä istuu hyvin käteen ja tiesin, että tänä vuonna se tulee vielä vähän paranee. Ja joitain tarjouksia oli tuolta isostakin luokasta, mutta sitten siinä vaiheessa kun rupesi miettimään, mitkä ne realiteetit on ajaa voitoista ja siitä mestaruudesta, mitä itselläkin vielä haaveena on, niin kyllä se aika nopeasti kääntyi tähän tiimiin ja tähän luokkaan. Että ei siinä tällä hetkellä hirveästi muuta kannattanut miettiä kuin sitä, että tulosta pitää nyt tehdä ja sitten jos me pystytään tänä vuonna saamaan ne tulokset, mihinkä tavoitteet on mä uskon, että sen jälkeen taas kaikki on vähän helpompaa jatkoa varten ja pystytään sitten miettimään, että josko sieltä isostakin luokasta löytyy paikkaa. No, nyt on tosi hyvä tilanne sen suhteen, että tosiaan tiimi ei vaihtanut ketään henkilökuntaa mun taustalla ja kaikki kisainssi ja mekaanikot ja pyörä pysyi samana, merkki pysyi samana, niin siinä mielessä helppo lähteä kauteen tietää mitä odottaa ja pystytään vielä hioon tätä meidän yhteistyötä varsinkin kisainssin kanssa vielä paremmaksi mitä se oli viime vuonna, niin mä uskon, että se kyllä tuottaa ihan varmasti tulosta ja aikaisempina vuosina siinä on ollut vähän pientä hässäkkää ympärillä, että on pyörämerkkiä vaihtunut ja sitten henkilökunta on vaihtunut taustalla ja se aina vaatii se oma aikansa, että siihen tottuu ja nyt tosiaan tilanne on ihan eri niin voi aika rauhallisin mielin lähteä kauteen. No nyt oli vähän erilainen talvi kuin aikaisemmin, että tuli vähän vähemmän oltua Suomessa ja senkin takia, että ei päässyt ajaa jäärataa, että kelit oli tosi huonot Suomessa, niin sitten tehtiin jotakin muuta ja mietittiin, että mitenkä voidaan treenata ja itse asiassa aika vähän tuli oltua pyörän päällä, että muutama kerta vaan käytiin jäällä ajamassa sen mitä pystyttiin ja muuten keskityin ihan eri asioihin kuin aikaisemmin, että pyrki saamaan sen oman mielen ja ajatuksen niin kuin valmiiksi tähän kauteen ja mä uskon, että vaikka pyörän päällä ei varsinaisesti monia tunteja vietetty aikaa, niin kyllä nyt tähän ikään asti pitäisi olla jo oppinut pyörällä ajaa, että siihen tuli pitkä tauko, niin uskon, että siitä on mitään muuta kuin hyötyä, että nyt on taas hyvä motivaatio lähteä kisoihin ja niin kuin nuo talvitestit on jo osoittanut, niin kyyti on ollut hyvää ja nyt pyritään vaan pitämään sama keskittyminen päälle ja mä uskon, että se tuottaa hyvää tulosta. No, tuossa oli tosiaan pitkä talvi takana ja mietiskelin kaikkia asioita, että mitä pystytään parantamaan ja mitkä on ne osa-alueet, mitä pitää selkeästi parantaa. Ja tietysti oli selvääkin se, että aikaa jo kierrokselle pitää saada parannusta, että aikaa jo tulos ja lähtöpaikka kilpailuun pitää olla selkeästi parempi, mihin me pystyttiin viime vuonna. Että kisavauhti meillä viime vuonna oli suhteellisen hyvää. Mutta se, että jos lähdetään sieltä 10 ulkopuolelta, niin siinä antaa jo liikaa tasoitusta ehdottomasti, että nyt pitää saada se lähtöpaikka hinattua sinne top 5 ja siitä kun lähtee kilpailuun, niin pystyy myös vähän taktikoimaan ja säästelemään renkaita viimeisellä kerroksella näin poispäin. Sanotaan nyt näin, että se mitä tässä nyt ajatuksia on ollut, että moni kuski ei yleensä ikinä pääse tämmöisillä pyörillä ajaan maailman parhaimmilla pyörillä, parhaimmilla radoilla ja näin poispäin. Et siitä täytyy osata nauttia ja nyt pyritään siihen, että nautitaan ja näyttää ainakin, että talvitestien perusteella niin se fiilis on parantunut ja joka kierroksesta pystyy nauttimaan ja pyritään pitämään se päällä nyt ihan loppuun asti. No ehdottomasti tavoite on se, että mestaruudesta taistellaan ja mä uskon, että siihen on nyt tässä Moto2-luokassa parhaimmat mahdollisuudet mitä ikinä ja niin kuin sanoin tuossa monta kertaa kaikki nämä asiat mitä on pystytty pitää nyt pyörä on sama kuin viime vuonna, talli sama ja kisainssi sama, niin nyt on helppo lähteä tuohon kauteen ja mulla on hyvä luottamus kyllä ehdottomasti siihen, että me pystytään heti ekasta kisasta lähtien ja olen siinä kärkitaistelussa mukana ja
mä luotan itteeni kyllä siinä, että jos nuo aikajat saadaan onnistua ja muuten kaikki toimii, niin mulla on kyllä kisavauhti kohdallaan varmasti ja sit se pitkässä juoksussa usko tämä kokemus, mitä on takana, niin se kyllä tuo myös luottamusta, mutta sitten tulostakin pitkällä tähtäimellä, että varmasti siellä on kavereita, ketkä pystyy olemaan muutamissa kisoissa älyttömän nopeita, mutta monella nuorella on se, että ne ei pysty sit koko kautta viemään samalla tasolla läpi, että toivotaan, että tästä vuodesta tulee mun kausi. No kyllä siellä aika pitkälti on nyt samat nimet kärjessä varmaan kuin viime vuonna, että tosin sieltä nyt Reding ja Espargaro lähti pois, mutta Lyti, oma tiimikaveri Rapatti varmasti on siellä kärkiporukassa ja mä uskon, että ne kaksi on ne, ketkä pystyy olemaan myös joka kilpailussa siellä kärjessä, että niillä on varmasti se tasaisuus parasta, mitä muilla ja tietysti totta kai lasken itteni siihen kärkitaisteluun ja mestaruustaisteluun mukaan. Ja tietysti aina tulee nämä uudet kaverit, mitkä nousee toisesta luokista. Ne on aina vähän arvotus, mihin ne pystyy. Et varmasti niillä se vauhti on siellä samaa ihan kuin melkein mitä tässä kärjessäkin on, mutta se, että pystyykö ne sitä tasaisuutta pitää läpi kauden, niin aika sit näyttää. Et kyllä mä laskisin, että siinä on 3-4 kaveria, ketkä pystyy mestaruudessa taistelemaan.